Mihin me ollaan? Matkalla töihin. Kekkäme. Otan tästä tällainen pieni raidi, pläjäys. Näin sunnuntain, siis lauantain ratoksi menossa vähän niinku töihin puoleksi päivää. Taas vaihteeksi. Täällä on porukkaa piknikillä. Tuossa joku rauska. Nyt tuosta voi pieni joku kakarapia juoksua eteen. Suu kuolas. Joo. Oho. Melkein saatiin yksi lervajaakko tähän nauhalle. Otetaan tästä tällainen pieni pätkä. Tuolla menee autoja. Tää on hyvä reitti tää. Täytyykö Diamondsi tuolta? Diamondsi, odotan mä zoomaan. Tuolla on möykkyjä ja ihmisiä vastaan. Ei se mitään. Tää on hyvä reitti ajella tää hietatie tuonne Töinäkseen yliopistolle etelän suuntaisesti. Tää on lievää alamäkiä ja ei tarvi autojen seassa päästellä. Toi joku Rauno pelaa Ultimatea. Ja varmaan paljon näin. Turistimies. Tämmönen, tosta meiltä matkaa semmonen jamppa. Niin, hietatietä mennään Töinömatkalla. Semmonen varmaan joku 4 kilsaa. Kato mikä viritys tuolla näillä satana sateenvarjomummoilla. Sateenvarjo tankoon kiinnitettynä tai pyörärunkoon. Niillä on sateenvarjot satoo tai paistoo ja vaikkei paistanutkaan tai satanutkaan, niillä on silti sateenvarjot. Toisin sanoen ikinä ei oo hyvä. Tuo on joku Seppo. Mäkisen Seppo paikallinen. Keräs roskia. Saunamäen Pentti lenkillä. Turistit ottamassa aurinkoa nurmikolla. Tuolla on taas tuo Diamondsi kukkula siis. Pitää pysyä pystyssä. Semmosta pätkää. Otahan vielä hetken päästä uudestaan